lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Työpöydällä podcastia. Täällä keskustelemassa olen minä, psykologi ja väitöskirjatutkija Kiia Kilponen, ja täällä mun kanssa ajatuksia jakamassa on työterveyspsykologi Jenni Aronen. Tässä jaksossa me käsitellään työuraa ja työuran käännekohtia. Me keskustellaan siitä, miten työurat muotoutuu ja miten omaa työuraa voi rakentaa, vaikka ei olisikaan mielessä mitään selkeää suuntaa, mihin sitä omaa uraa haluaisi viedä. Voitaisiin aloittaa, Jenni, sillä, että kerro, mikä on sun uran merkittävin käännekohta? Mä sanoisin, että mun uran merkittävin käännekohta tähän mennessä on ollut se, kun vaihdoin sairaalamaailmasta, erikoissairaanhoidosta työterveyden pariin, mikä niin kuin psykologian alalla on aika iso vaihdos sovellusalueelta toiselle ja ei ollut mitenkään suunniteltu vaihdos, vaan erinäiset tekijät johtivat siihen, miksi koin tarvetta vaihtaa työpaikkaa ja sitten sainkin itse asiassa nykyisen työn ja siinä olen pysynyt, mutta se on varmaan semmoinen keskeisin, että se ohjaa ja ohjasi tosi paljon sitä, että erikoissairaanhoidosta hypättiinkin sitten ennaltaehkäisevään työterveyshuoltoon, niin se oli iso muutos. Joo, eli tavallaan paitsi työnkuva muuttui, mutta myös se työn sisältö tosi oleellisella tavalla. Kyllä, hyvinkin oleellisella tavalla, että jos jotenkin hahmottaa niin kuin terveyspalveluita, että siellä on sitä ennaltaehkäisevää ja ehkä sitten tukevaa ja sitten korjaavaa, jos näin voisi ajatella, niin olin siellä hyvin toisessa ääripäässä siellä erikoissairaanhoidossa ja hyppäsin melkeinpä toiseen ääripäähän, missä voi ajatella, että tehdään esimerkiksi ennaltaehkäisevää työterveyshuoltoa. Toki muitakin asioita nykyisessä työssäni teen, mutta myös sitä. Niin se oli aikamoinen loikka. Mites säkin ja näet, että mikä on ollut sun urasi merkittävin käännekohta tähän mennessä? Oman uran merkittävin käännekohta liittyy lapsen saamiseen, kun sen myötä haluttiin muuttaa Oulun seudulta takaisin Keski-Suomeen tukiverkostojen äärelle. Ja siinä samalla sitten täytyi luopua omasta mielekkäästä työstä ja sitten hypätä eräällä tavalla vähän niin kuin tyhjän päälle uutta kohti. Kaikki onneksi järjestyi tosi hyvin, että sen myötä sitten sain tämän nykyisen työpaikkani tässä väikkäritutkijana ja pääsin jatkamaan mun väitöskirjaa, joka jäi vuosia sitten tauolle. Mutta kyllä se siinä vaiheessa tuntui semmoiselta isolta käänteeltä, että kuitenkin oli mukava vakituinen työ siellä ihan eri kaupungissa, mutta sitten koettiin, että se perhearki ja sen kannalta oli tarve muuttaa sitten sinne tukiverkostojen lähelle. Että sille jälkikäteen ajateltuna tosi iso muutos, mutta myös tarpeellinen muutos. Joo. Ja niin kuin vaikka näissä esimerkkeissä tulee esille, niin monet eri tekijät vaikuttaa siihen, miten ne käännekohdat siellä uralla syntyvät. Että niitä voi tulla niin monista eri tekijöistä, niin yksityiselämän kuin sieltä niin kuin työelämän sisältäkin, että se on tosi mielenkiintoista. Joo, ja tällaiset käänteet on tosi yleisiä. Että jokaisen uralle mahtuu varmasti joku enemmän tai vähemmän merkittävä käännekohta, minkä jälkeen moni asia muuttui siinä omalla uralla. Ja sitten ehkä jälkikäteen tarkasteltuna se voi olla tai näyttää hyvin eriltä kuin siinä itse hetkessä, kun se käänne tapahtuu. Ja se on aika mielenkiintoinen ajatus. Mulla on semmoinen tuntuma, että meillä on joku ideaali siitä, että ura olisi kauhean suunniteltu. Tai että sä voisit tietää, niin kuin, että mitä sä haluat, hirveän nuorena ensinnäkin pitää tietää se, että mitä sä haluat lähteä opiskelemaan ja mihin töihin sä haluat ja sitten mielellään pysyä siellä samassa työssä tai jotain maltillisia muutoksia nyt tehdä vähän siellä työuran varrella, mutta sehän ei ole sitä todellisuutta, missä ihmiset elää ja miten työurat oikeasti sitten muodostuu. Mutta tänään me varmaan pureudutaan vähän syvemmin tähän, että mitä nämä urashokit ja suunnitellut sattumukset on. Joo, ja tällaiset urashokit eli työuran käännekohdat on mun työpöydällä tosi vahvasti läsnä, koska mä tutkin niitä työkseni. Eli on tämmöisessä sote-alan urashokkeja kartoittavassa hankkeessa tutkijana. Ja tämä ilmiö on tosi mielenkiintoinen ja ajankohtainen, jos miettii, että minkälaisia aikoja tällä hetkellä eletään. Ehkä alkuun hyvä määritellä, että mitä se urashokki tarkoittaa. Vaikka se termi urashokki ei ehkä olekaan kovin laajasti tuttu, niin se ilmiö on monille tosi tunnistettava. Että nämä urashokit tarkoittaa tällaisia enemmän tai vähemmän ennakoimattomia tapahtumia työssä tai muussa elämässä. Et niille keskeistä on se, että ne on jossain määrin sen hallinnan tunteen ulkopuolella tai ihmisen oman hallinnan tunteen ulkopuolella.
Ja sitten se voi olla joko se itse tapahtuma, se mikä on se urashokki, tai se tapahtuman seuraus. Että vaikka se tapahtuma itsessään olisikin ollut tosi ennakoitu ja tiedossa ja vaikka toivottukin, niin se seuraus ei välttämättä ole tiedossa, jolloin se seuraus toimii sitten urashokkina. Tai että se seuraus aiheuttaa sen urashokin. Keskeistä näiden urashokkien kannalta on se, että ne herättää omaa uraa ja sen tulevaisuutta koskevan tämmöisen tosi syvällisen pohdinnan. Eli jos on joku tapahtuma uran varrella, joka ei aiheuta tämmöistä pohdintaa, niin sitä ei tavallaan ajatella urashokiksi. Mutta jos se ajatusprosessi käynnistyy, niin urashokki on kyseessä, tapahtui sitten konkreettisia muutoksia tai ei. Joo, ihan tosi mielenkiintoista ja tulee mieleen jotenkin oman työn ja toki oman urankin kannalta just näitä erilaisia käännekohtia. Ja mietin, että onko sitä jotenkin määritelty, että mitä se syvällinen pohdinta tarkoittaa? Ei välttämättä kovin tarkasti, mutta siinä on vähän tämmöinen niin kuin erotuksellinen asia, että jos sulla vaikka vähän vaan käy mielessä, että no pitäisikö vaikka vaihtaa alaa ja sitten seuraava ajatus korvaa sen, niin sitä ei tavallaan vielä nähdä urashokkina, mutta sitten jos se aiheuttaa tosi perustavanlaatuista syvää luotaavaa miettimistä siitä, että no mitä mä nyt teen mun uralla ja semmoista hyvin, vaikkei se johtaisi vielä mihinkään konkreettiseen, mutta semmoista niin kuin enemmän siellä toiminnan tasolla olevaa ajattelua ja semmoista konkreettisempien ratkaisujen miettimistä kuin semmoista pintaraapasuajatusta aiheesta. Joo. Ja tulee mieleen, että tässä on varmasti just yksilökohtaisia eroja, että kuka niin kuin hahmottaa vaikka työuransa millä tavalla ja millä syvyydellä, että mitä ylipäätään siltä työltä niin kuin toivotaan. Mutta onko ymmärtänyt oikein, että tavallaan vaikka työttömäksi jääminen saattaa olla semmoinen urashokki, mikä voi koskettaa melkein ketä tahansa, että jos siitä seuraa sitten jotakin isoja muutoksia sille työuralle? Joo, hyvin todennäköisesti semmoinen tilanne on urashokki, koska siinä tilanteessahan sun täytyy melkein niin kuin sisäänrakennetusti pohtia, että mitä sä seuraavaksi teet sun uralla. Toki kaikille se ei ehkä ole ihan yhtä suuri, jos vaikka ei tarvitse kauheasti olla huolissaan omasta tai niin kuin jatkopestistä, että mihin seuraavaksi työllistyy tai näin. Mutta monesti se on semmoinen paikka, missä näitä uran jatkoon liittyviä pohdintoja herää tosi vahvasti. Ja jos ajatellaan vaikka tätä teemaa irtisanotuksi tulemista esimerkiksi, niin monesti se siinä hetkessä on tosi kielteinen kokemus ja kielteinen tapahtuma ja se nähdään semmoisena ikävänä asiana. Mutta sitten kun aikaa kuluu pikkuhiljaa ja tapahtuu elämässä asioita, niin se saattaakin näyttäytyä tosi positiivisena ja myönteisenä asiana, että silloin tulikin vaikka ne potkut, vaikka se silloin tuntui kauhealta, mutta että niiden potkujen ansiosta pääsin vaikka siihen tilanteeseen, missä on nyt, enkä vaihtaisi sitä mihinkään. Että tavallaan se oli onnenpotku silloin tai onnenpotkut silloin, jotka sitten nyt ajan kanssa on vasta näyttäytynyt se, että miksi se oli onnekasta. Mutta tietysti voi käydä toisinkin päin, että sitten esimerkiksi tämmöinen myönteinen urashokki tai myönteisiltä tuntuva urashokki, vaikka että sä saat tosi yllättäen ylennyksen, niin voi siinä hetkessä tuntua tosi hienolta, mutta sitten jos se vaikka lisää tosi kohtuuttomasti sun työmäärää, stressiä tai muuta ikävää tuo sun arkeen ja sun työhön, niin silloin siinä hetkessä myönteinen urashokki voikin näyttäytyä kielteisenä. Eli tässä aika ja elämäntilanne vaikuttaa tosi paljon siihen, että minkälaisena ne urashokit koetaan ja minkälaisiksi ne muodostuu. Joo, ja tulee mieleen jotenkin oman työn kannalta, että kun paljon yksilövastaanotoilla keskustellaan näistä teemoista. En tiedä, täyttääkö, tai ei kaikkien ihmisten tilanteet tietenkään täytä urashokin määritelmää, mutta keskustellaan erilaisista tilanteista, mitä siellä töissä tulee. Et hyvin usein ihmiset päätyy vaikka työterveyspsykologin vastaanotolle silloin, kun työssä tapahtuu erilaisia muutoksia, joko toivottuja tai yllättäviä, ei välttämättä niin toivottuja. Et sit hirveän paljonhan siinä on kyse myös siitä, että miten ihminen jotenkin itse, mä en tiedä olisiko oikea sana merkityksellistää, mutta jotenkin, että miten hän itse kokee merkitystä, minkälaista merkitystä hän kokee sille tapahtumalle, mikä on tullut. Ja kyllä mä väittäisin, että myös ne aiemmat kokemukset, että mitä elämässä on ollut vaikka työuran muutoksiin liittyen tai työsuhteiden päättymiseen tai just vaikka niihin ylennyksiin liittyen, että mitä ne on herättänyt ja mihin ne on johtanut, niin vaikuttaa siihen, että miten ihminen tähän suhtautuu. Joo, ja just tämän henkilökohtaisen historian vaikutuksen takia niin ei voi ajatella, että vaikka sama tapahtuma, että sillä olisi samat vaikutukset kahdelle eri ihmiselle. Et esimerkiksi vaikka se ylennyksen saaminen voi olla toiselle tosi erilainen kokemus kuin toiselle. Et se on niin yksilökohtaista. Ja jos vie tätä
teoriaa käytäntöön, mitä tässä kuvasit, niin kyllä mä ajattelisin, että monia ihmisiä voi jotenkin lohduttaa ja helpottaa jäsentämään tätä tilannetta, että kyse on nyt tämmöisestä ilmiöstä, mitä aika moni muukin kokee, vaikka ei välttämättä kaikki ihmiset koe tosiaan sitä samaa asiaa urasokkina, mutta että on tosi tyypillistä, että moni kokee tämmöisiä niin kuin urasokin tyylisiä tilanteita ja nimenomaan niitä erilaisia seurauksia siitä. Ja kyllä toki sitä pyrkii itsekin työssään normalisoimaan ja jotenkin tuomaan sitä näkökulmaa, että voi olla, että ei nyt tunnu niin kuin miellyttävältä tai hyvältä tai toivotulta asialta, mutta voi olla, että ajan myötä se muuttuu. Et ei niin, että mä asiakkaan puolesta jotenkin sitä tunnetta niin kuin kertoisin hänelle, mitä tässä tapahtuu, vaan sille, että ikään kuin vähän spekuloiden, että voi olla ja tuoden sitä joustavuutta, että tähän voi suhtautua monin eri tavoin ja nimenomaan se aika on tavallaan se auttava tekijä, että välttämättä tänään tai huomenna tai ensi viikolla niin tämä ei vielä helpota, mutta ehkä vuoden tai parin päästä tässä voi olla jotakin hyvää. Kyllä, ja että se on hirveän tärkeää semmoiselle ihmiselle, joka on vaikka just kokenut jotakin tällaista yllättävää käännettä urallaan, että ensinnäkin ne on ihan normaaleja asioita, että yllättäviä käänteitä tapahtuu ja niitä voi tulla kenelle tahansa, vaikka olisi kuinka hyvät ja vankkumattomat suunnitelmat olemassa. Ja sitten se, niin kuin sanoit, että se mikä nyt siinä hetkessä tuntuu vaikka katastrofaaliselta tai tosi huonolta, niin siitä voi ajan saatossa alkaa nähdä sitten niitä myönteisiä puolia. Ei sillä, että niillä kielteisillä tunteilla siinä hetkessä ei olisi mitään väliä, mutta että se voi niin kuin auttaa luovimaan sen tilanteen läpi sitten, kun tietää, että tämmöinen ilmiö on olemassa ja että sillä on taipumusta sitten niin kuin muuttua ajan saatossa. Tai vähintäänkin sitten sillä kielteisyydellä, että se voi lieventyä ajan kanssa. Että vaikka ei se nyt muuttuiskaan miksikään ryysyistä rikkauksiin tarinaksi niin sanotusti, niin voi kuitenkin tulla sille semmoista vähän loivempaa merkitystä ja vaikutusta. Joo, ja tulee mieleen niin kuin käytännöstä, että ei ole yksi eikä kaksi ihmistä, kenen kanssa on keskustellut siitä, että kun tulee vaikka irtisanotuksi, että se ei ole välttämättä negatiivinen asia. Että moni saattaa juhlistaakin sitä irtisanomislappua. Että se on tietty mahdollisuus tehdä niitä muutoksia ja vapautua jostakin ja ei ole tietynlaisia karensseja, kun sitten jos itse päätät irtisanoutua, että sillä tavalla systeemi myös vaikuttaa siihen, miten tämä koetaan. Mutta se on hyvin yksilöllistä, että kuka sen kokee, niin kuin totesit, onnenpotkuina ja kuka sitten ihan vaan potkuina. Mutta kyllä mä näkisin tässä paljon arvoa jotenkin se käytännön kannalta ja ihmisten ehkä semmoisen itseymmärryksenkin kannalta, että pystyy ajattelemaan niin, että se aika tuo siihen vielä oman perspektiivinsä, että millä tavalla minkälaiseksi se urasokki kääntyy ja minkälaisia seurauksia sillä sitten niin kuin lopulta tulee edes olemaan. Niinpä. Ja jos miettii tämmöisiä coping-teoriaa, siis stressin käsittelyteoriaa, niin tällainen tai merkityskeskeinen stressin käsittely nähdään semmoisena hyvänä tapana ottaa tämmöisiä elämän tuomia kierrepalloja vastaan, että jos ajatellaan vaikka sitä, että se tilanne tai ne potkut olisi tosi kielteinen juttu, niin silti, että ihminen pystyy näkemään siinä sitten jotakin myönteistä merkitystä, niin kyllä se auttaa selviämään siitä tilanteesta. Että se ei tarkoita sitä, että se kielteisen kokemuksen sysää sitten johonkin vakan alle, mutta että se auttaa se myönteisen puolen näkeminen siinä tilanteessa. Ja ehkä silloin ihminen ei esimerkiksi myöskään lamaannu, vaan toimii tilanteessa silleen, että se tilanne voi mennä parempaan suuntaan. Kyllä. Mitä sä ajattelet tai mitä tiedetään niin kuin urasokkien seurauksista? Seuraukset on nekin tosi yksilöllisiä. Toki tutkimuksissa on jonkinlaisia viitteitä siitä, että niillä voi olla sekä hyviä seurauksia että huonoja seurauksia. Et omassa tutkimuksessa urasokkien kokeminen on ollut yhteydessä esimerkiksi siihen, että on enemmän työpaikan vaihtoaikeita ja alanvaihtoaikeita, mutta sitten taas toisaalta niiden kokeminen on lisännyt tällaista aktiivista uratoimijuutta, eli just sitä, että niin pyritään aktiivisesti etsimään esimerkiksi kouluttautumisvaihtoehtoja tai tietoa työnantajista tai muuta tämmöistä, minkä voi nähdä siis myönteisenä asiana sen yksilön kannalta. Mutta sitten urasokin kokemisella voi olla seurauksena se, että ollaan vähemmän tyytyväisiä siihen omaan uraan, esimerkiksi jos se on jotenkin tosi kielteinen se shokki. Ja sitten taas toisaalta minäpystyvyyden tunne voi joko heikentyä tai sitten vahvistua, riippuen just eri tekijöistä. Tämä urasokki on tosi hankala tutkia siinä mielessä, että kun siihen liittyy tosi monia eri puolia, että kun se voi olla kielteinen tai kielteinen siinä hetkessä tai myöhemmin, ja sitten se voi olla joko tämmöinen tosi äkillinen, niin kuin se ehkä yleensä on, mutta se voi olla myös ollut tiedossa hyvissä ajoin. Se voi olla tosi
ennakoimaton, se voi olla ennustettavissa oleva asia, se voi olla vapaaehtoinen tai se voi olla semmoinen, mitä vasten tahtoaan kokee. Että siinä on niin monia eri asioita liittyy siihen, että se tutkiminen on haastavaa, mutta ainakin niin kuin tämän tyyppisiä asioita siihen liittyy. Joo, ja jos miettii niin kuin käytäntöä, niin näinhän se juurikin menee, että seurauksia on niin monia kuin on ihmisiä ja heidän kokemuksiaan, että sitä on, tai voisi kuvitella, että sitä on aika vaikea ennustaa siinä kohtaa, kun se urasokki tulee, että mitä seurauksia tästä tulee, vai miten sä näet? Joo, just näin. Että se on tosi yksilöllistä ja siitä ihmisestä kiinni, mutta yleisesti voi ajatella, että jos on kielteinen urasokki varsinkin, niin sillä on sitten tämmöisiä kielteisiä seurauksia. Että oli se sitten vaikka työpaikan vaihtoaikeita, mitkä on sitten taas organisaation kannalta huono asia, että jos vaikka se työkuva ihmisellä muuttuu tosi radikaalisti, niin sitten voi olla, että hän ei enää halua työskennellä siellä heillä, jolloin sitten, jos hän vaihtaisikin sitten työpaikkaa niiden aikeiden seurauksena, niin heiltä häviäisi organisaatiosta sitten tämän ihmisen tietotaito. Mutta Jenni, kiinnostaisi kuulla, että missä määrin tämmöisissä tilanteissa työterveyspsykologin vastaanotolle hakeudutaan? Että jos vaikka organisaatiossa on ollut jotain isoja muutoksia tai muuta, niin huomaako sen sitten siellä omalla vastaanotolla, että tulee tämmöisten urasokin kaltaisten tilanteiden kanssa ihmiset keskustelemaan? Joo, riippuu varmaan vähän, että minkälaisia muutoksia siellä on. Ja niin kuin on todettu, että tavallaan se urasokki viriää aika yksilöllisesti. Mutta jos mietitään ehkä yleisesti muutostilanteita, mitkä saattavat joillakin henkilöillä johtaa siihen urasokkiin, niin vähän riippuen siitä, että kuinka isosta tilanteesta, kuinka isosta muutoksesta on kyse, että jos on vaikka koko yritystä koskettavat muutosneuvottelut, niin uskoisin, että siellä aika monella viriää tämmöinen urasokin kaltainen tilanne ja usein silloin hakeudutaan vastaanotolle ja työterveyteen. Ja hyvä niin, koska meillä on hyvää osaamista ja asiantuntijuutta siihen sen henkilön tukemiseen ja auttamiseen. Ja toki sitten on tärkeää, että se koko työyhteisö saa siinä tukea, koska muutostilanteissa useimmilla herää samankaltaisia tunteita ja on tärkeää, että saa sitä vertaistukea. Mutta jos miettii jotenkin yksilötason työtä, niin kyllä aika monella on jotakin uraan työhön liittyviä pohdintoja. Että toki se on vähän just, että miltä näkökulmalta katsoo, mutta että kyllähän varmaan niin kuin voisi ajatella, että vaikka uupumuskin on tietynlainen urasokki tai voi olla tietynlainen urasokki. Että kyllä monesti ihmiset, mä ajattelin, että ehkä uupumus on semmoinen yksi tyypillisimmistä asioista, miksi työterveyspsykologin vastaanotolle hakeudutaan. Ja silloin, kun siitä akuutista tilanteesta on toivuttu, niin yleensä ihmisellä käynnistyy jonkinlainen niin kuin pohdinta siitä, että teenkö mä mun arvojen mukaista työtä, mitkä ne mun arvot ylipäätään edes on, mitkä on ne työn muokkauksen mahdollisuudet tässä tai työnkuvan muokkauksen mahdollisuudet. Että se saattaa johtaa semmoiseen tosi kokonaisvaltaiseen pohdintaan, mikä minun korviini nyt kuulostaisi tämmöiseltä urasokkipohdinnalta ja sen seurauksilta, että kyllä mä sanoisin, että aika monilla on tämän tyyppisiä pohdintoja. Miten siellä niin kuin käytännön tasolla, niin minkälaisiin asioihin tämmöiset tilanteet johtaa? Et just kun tuossa puhuin vähän tutkimustiedon valossa, niin miten sun käytännön kokemus, että mitä se kertoo, mihin urasokit johtaa? Joo, ja just mietin tuossa, kun kuvailit vaikka, että urasokit voivat johtaa työpaikan vaihtoaikeisiin, niin sehän on hieno termi sille, että ihminen pohtii, että vaihtaako työtä vai eikö. Että se on sit sitä käytännön pohdintaa, että kyllä mä sanoisin näin, että suurin osa, jotka päätyy pohtimaan sitä omaa uraansa, niin päätyy tekemään jotakin muutoksia. Ja niin kuin työterveyshuollon näkökulmasta, ainakin miten itse miellän oman työni ja työn kuvani, niin meidän jotenkin tärkeä tehtävä on sen yksilön ja toki koko työyhteisön työkyvyn tukeminen, mutta jos nyt puhutaan yksilön näkökulmasta, niin sen yksilön työkyvyn tukeminen. Ja vaikka uupumustilanteessa voidaan jossain kohtaa nähdä, että okei, työkyky on toipunut, mutta se ei vaikka riitä vielä täysipäiväiseen työhön, niin sitten käytetään erilaisia keinoja. On osasairauspäivärahaa, on erilaisia työnmuokkauksen keinoja, millä saadaan tavallaan se ihminen jaksamaan siellä
siellä töissä. Ja kyllähän me tiedetään, että työ on myös kuntouttavaa monelle. Et meillä on paljon niin kuin valikoimaa siinä, mitä me voidaan tehdä ja miten me voidaan näitä henkilöitä tukea. Että jos ihminen päättää, että hän haluaa jatkaa vaikka tässä työssä tai tiettyjä toimenpiteitä täytyy tehdä, jotta hän voi siinä työssä jaksaa. Että jos tälleen nyt vähän niin kuin kärjistäen sanoo, niin kyllähän ihmiset pohtii sitä, että lähteäkö vai jäädäkö. Että onko tämä semmoinen työ, missä minä voin voida hyvin ja missä minä voin jaksaa ja saa riittävän tuen sille työlleni tai koen sen sopivana itselleni. Vai sitten lähteekö katsomaan vaikka muita työpaikkoa, muita työnantajia, vaihtamaan ihan alaa tai miettimään sillä omalla alalla jotenkin eri sovellusaluetta tai muuta, että ehkä yleisimmin näin. Joo, tosi mielenkiintoista kuulla ja tuommoinen niin työn muokkauksen tai muokkausten mahdollisuudet on varmaan aika olennaisessa osassa sitä, että vaikka jotain organisaatiossa muuttuisikin tai työntekijän henkilökohtaisessa elämässä tapahtuisi, niin sen ei välttämättä tarvitse sen urasokin johtaa siihen työpaikan vaihtoon. Että jos jonkinlainen muokkaaminen on mahdollista tai mukauttaminen, niin silloin varmasti se on molempien etu, että sitten se työsuhde voi jatkua ennallaan. Tai ei ennallaan, vaan jatkua ylipäätään. Kyllä. Juurikin näin ja ajattelen, että se on niin kuin sekä yksilön että työyhteisön että työnantajan että koko yhteiskunnan etu, että ihmiset pysyvät siellä työssä ja työkykyisinä. Ja jos sitä työtä on mahdollista muokata, niin miksi me ei tehdä sitä? Se ei jotenkin mun ajatteluuni mahdu, että miksei me käytetä näitä työkyvyn tuen keinoja, jos niitä on mahdollista käyttää. Toki ymmärrän ja olen kohdannut, että siihen on monenlaisia erilaisia syitä. Organisaatioilla on erilaisia toimintatapoja tai kaikki ei välttämättä tietoisia siitä, mitä kaikkea voidaan tehdä. Tai on erilaista johtamista, esihenkilöitä, johtoa ei ole ehkä koulutettu tai muuta. Että siihen on monenlaisia inhimillisiä syitä, miksi niin ei tehdä. Mutta tälleen niin kuin periaatteessa, niin jos on keinoja, niin miksi me ei käytetä niitä? Kyllä, että semmoinen inhimillinen joustavuus on tärkeää. Mietin sitä, että tuohon voi varmasti vaikuttaa myös semmoinen jotenkin sellaiset ajatusmallit siitä. Vaikka niin kuin puhuttiin alussa, että usein ajatuksena saattaa olla, että uraa pitää edetä tietyllä tavalla. Ja näin, ja että sitten sen työnkuvan täytyy olla tietynlainen. Että sitten että jos on haasteita vaikka siinä löytää niitä muokkaustapoja tai ei ole vaikka semmoista jotenkin yhteistyöhalua semmoisten suhteen, niin ehkä siinä on sitten taustalla joku tämmöinen ajatusmalli, mikä saattaa sitten tehdä siitä lähestymistavasta aika jäykkää siihen työhön. Kyllä, ja varmaan niin kuin tutkimuksessakin nähdään, niin myös erilaisissa käytännön tilanteissa jotenkin on havaittavissa sitä, että meillä on tosi paljon niin kuin tietoja ja hyviä käytäntöjä, mutta ne ei ole niin kuin jalkautuneet syystä tai toisesta sinne työpaikkojen arkeen, että siinä on kyllä vielä työtä tehtävänä kaikilla meillä. Ja ehkä myös se näkökulma, että monesti puhutaan siitä, että esihenkilöillä totta kai on tietyt vastuut ja velvollisuudet ja työkykyjohtamisen tehtävät, mutta kyllähän se työntekijä myös itse vastaa niistä asioista, että hän voi myös pyytää tukea tai työnmuokkauksen mahdollisuuksia tai pohtia niitä keinoja yhdessä esihenkilön kanssa. Vähän niin kuin tulee mieleen nyt tähän urasokkeihin liittäen, kun puhuit siitä, että se voi myös johtaa siihen, että on niin kuin enemmän jotenkin semmoista minäpystyvyyttä tai jotenkin haluaa muokata sitä uraa. Niin vähän niin kuin samalla tavalla, että työntekijähän voi ainakin pyrkiä vaikuttamaan siihen omaan työhön ja omaan työnkuvaan samalla tavalla kuin omaan työhön ja työuraan. Tämä on niin kuin kahden kauppaa. Mä ajattelen, että tässä tarvitaan kaikkia, jotta lopputulos olisi hyvä. Mitä sä ajattelet sitten, kun puhuttiin vähän alkuun siitä, että monilla on ehkä se ajatus tai meillä on ehkä joku ideaali, että työura on kauhean lineaarinen tai jotenkin mennään sitten vähän niin kuin Mario-hyppelyssä konsanaan tasolta toiselle pomppien, niin onko se enää tätä päivää tai miten sä ajattelet, että miten niin kuin nykyään työuria kannattaisi suunnitella? Joo, no nykypäivänä urat ei ole kyllä enää kovin lineaarisia eikä selkeitä. Et aika tiukassa semmoinen uskomus ehkä istuu vielä, tai ei välttämättä
silleen yleisesti, mutta ihmisellä itsellään saattaa olla semmoinen mielikuva siitä, että jos vaikka hänen oma uransa ei mene sen ehkä vähän jo vanhentuneen tai paljonkin vanhentuneen ideaalin mukaisesti, niin sitten tilanteessa jotain vikaa, vaikka näinhän se ei ole, vaan se on hyvin tyypillistä ja nykyajalle varsinkin. Mutta että esimerkiksi uraohjauksen kentällä on tämmöinen tai teoria kuin työurien kaaosteoria, mikä on mielestäni kauhean kuvaava siihen, että työuriin liittyy ihan valtava määrä erilaisia asioita, jotka on ihmisen oman hallinnan ulkopuolella. Ja tämä tosiaan liittyy tähän urashokki-käsitteeseenkin. Että vaikka ihmisellä olisi ne selkeät suunnitelmat, selkeät tavoitteet ja kaikki lähtökohdat kohdallaan, niin silti voi tulla jokin asia, mikä sitten sysää sen uraan ihan erilaisille raiteille, ilman että ihminen pystyy siihen millään tavalla vaikuttamaan. Totta kai ihminen pystyy siinä tilanteessa sitten valitsemaan, miten hän toimii, mutta sen itse tapahtuman osalta niin hänellä on aika vähän vaikutusvaltaa ja vaikutusmahdollisuuksia usein. Tämä työurien kaaosteoria korostaa sitä, että semmoinen niin kuin ylenpalttinen suunnittelu ei ole kovin järkevää tai ainakaan semmoinen kovin kiveen hakattu suunnittelu. Että enemmänkin kannattaisi panostaa joustavuuteen ja siihen vaikka, että omat taidot ja oma tietämys ja osaaminen ylipäätään on siirrettävissä ja sovellettavissa. Että nytkin nykymaailmassa osaamisvaatimukset muuttuu tosi tiheesti ja tiuhaan ja tulee isoja muutoksia, esimerkiksi tekoäly viimeisimpänä. Että sitten parhaiten pärjää ne, keillä on joustavimmat lähtökohdat sitä uraa viedä eteenpäin. Tämä työurien kaaosteoria myös kuvaa sitä, että miten ihmisillä usein on aika tämmöinen deterministinen käsitys siitä, että miten asioiden pitäisi mennä. Että vaikka jos he tekee jonkin asian, niin sitten siitä tulee seurata jotain asiaa. Tai sitten jos jokin asia on ollut jollakin tavalla aikaisemmin, niin se tulee olemaan sillä tavalla myös jatkossa, vaikka näin asiat ei ole. Että sitten jos jää jumiin näihin tämmöisiin olettamuksiin, niin sitten monesti se ura on aika häiriöherkkä ja erilaiset tämmöiset ilmiöt ja muutokset voi sen sitten syöstä aika vaikeastikin raiteiltaan, kun taas sitten jos on varautunut lähtökohtaisestikin näihin muutoksiin sillä joustavuudella, niin silloin monesti niistä pääsee sitten ponnahtamaan takaisin paljon sujuvammin. Joo, ja kuulostaa nykypäivältä, että joustavuus on sitä, mitä me todellakin tarvitaan. Ja tartun tuohon, kun puhuit tekoälyn tuomista muutoksista tai tekoälymurroksesta varmaan voi puhua, että sehän me ei niin kuin vielä tiedetä edes, mitä kaikkea se tulee muuttamaan. Ja itse näen siinä niin kuin sekä uhkia että mahdollisuuksia, mutta se varmasti vaatii meiltä jokaiselta sitä pohdintaa, että miten tämä vaikuttaa minun työtehtäviini, työuraani, tulevaisuuteen. Että se ei ole yksiselitteistä. Toisia se voi paljonkin helpottaa ja toisia se voi niin kuin kohtuuttomasti kuormittaa, jos näin sen kiteyttäisi. Että jotenkin ehkä palaan siihen ajatukseen, mikä heräsi tuossa joku aika sitten, kun törmäsin tähän World Economic Forumin raporttiin niin kuin tulevaisuuden työpaikoista. Ja siellä on mielenkiintoinen listaus 10 taidosta, niin kuin tulevaisuuden työntekijätaidoista. Sen voi jokainen käydä sieltä lukaisemassa, jos haluaa, mutta että paljonhan siellä on nostettu niin kuin tämmöisiä inhimillisiä taitoja, resilienssiä, joustavuutta, uteliaisuutta, kriittistä ajattelua. Että ne on semmoisia työtehtävistä riippumattomia taitoja useinkin. Että voisi jotenkin ajatella, että ehkä oma työura on parhaiten turvattu silloin, kun pyrkii kehittämään itseään tämmöisissä, olisiko ne sitten jo metataitoja tietyllä tavalla, että vähän niin kuin oppimisen taitoja. Kyllä. Että silleen niin kuin tuntuu, että nykymaailmassa täytyy olla tosi valmis oppimaan ja tosi nopeastikin oppimaan asioita, ottamaan kokonaisuuksia haltuun ja silleen pysymään jotenkin ajan hermolla. Että tietysti se ei kaikille samalla tavalla ole luontevaa ja sekin on ihan ymmärrettävää, että eihän me kaikki olla samasta muotista eikä tarviikaan olla. Mutta että on niin kuin tärkeää jotenkin tunnistaa ne omat vahvuudet, että mitkä omalle uralle tuo sitä joustavuutta ja panostaa sitten niihin. Ja varmaan vähän kaikessa semmoisessa, että jos on hirveän vihkiytynyt johonkin tiettyyn asiaan tai ajatukseen tai tulevaisuuteen, niin se on aika varma tie pettymykseen, koska tulee, niin kuin todettu, niin aika lailla niin eri suunnista erilaisia kierrepalloja, sattumuksia, mihin ei vaan niin kuin voi vaikuttaa.
Että se on hyvin todennäköistä, että kenenkään ura ei ole kovin lineaarinen ja ehkä säästää itseään siltä psykologiselta kärsimykseltä, kun pystyy jo lähtökohtaisesti suhtautumaan siihen, että katsotaan mitä tulee ja ei se tarkoita sitä, etteikö saisi suunnitella. Jollekinhan se voi olla tosi tärkeää ikään kuin tietää, mihin suuntaan on menossa. Ja kyllähän tavoitteella on myös niin kuin tarkoituksia, että kun me asetetaan tavoitteita, niin meillä on niin kuin joku suunta, mihin me kuljetaan. Mutta tarvitsen sen olla tosi tarkasti määritelty, niin ajattelen, että ehkä sitä voi vähän haastaa sitä ajatusta, että enemmänkin semmoista joustavuutta kuin sitten ihan tarkkoja steppejä. Just näin, että tavallaan, että ei sillä, että suunnittelu olisi jotenkin kiellettyä tai ei toivottavaa tai tavoitteet, mutta että tavallaan se, että olisi joku semmoinen niin kuin varautuminen siihen, että jos näin ei tapahdukaan, niin mitä sitten? Ja että millä tavalla mä olen mahdollisimman valmis semmoiseen tilanteeseen, että tämä ei toteudukaan. Voi olla, että kaikki suunnitelmat toteutuu odotetusti, mutta voi olla, että joku menee täysin toisella tavalla tai tapahtuu jotain niin kuin sanottua, että ei pysty vaikuttamaan millään tavalla eikä ennakoimaan, jolloin sitten sen sijaan, että on panostanut tosi tarkkoihin suunnitelmiin ja tavoitteisiin tai semmoisiin tosi kapea-alaisiin, niin se, että sä olisit panostanut sen ajan johonkin tämmöiseen joustavuutta lisäävään, niin se olisikin siinä tilanteessa sun uran kannalta parempi asia. Mutta sitten haluan myös korostaa sitä, että kun monesti tämmöinen hallinnan tunne on kauhean tärkeä ihmiselle, että ihmisellä on se kokemus sitä, että ne pystyy jotenkin vaikuttamaan siihen, että vaikka on tämmöinen kaaosteoria ja urashokit on ennakoimattomia, niin se ei tarkoita sitä, että ei just, että ihmisparka siellä vaan on kohtalon riepoteltavana ilman minkäänlaista vaikutusmahdollisuutta, että näinhän se asia ei ole. Ja täällä uraohjauksen kentällä on mun mielestä myös toinen tämmöinen tosi ihana termi kuin suunnitellut sattumukset, mitkä siis on tällaisia uran käänteitä, joita ohjaa jonkinlainen suunnitelmallisuus, mielenkiinto tai tavoite, mutta että siinä keskeistä on se, että tartutaan niihin tilaisuuksiin, mitä elämä tarjoaa sen oman kiinnostuksen tai tavoitteen mukaan. Että tavallaan ei pystytä vaikuttamaan siihen, että mitä mahdollisuuksia vaikka silläkin tietyllä hetkellä on olemassa, vaikka että mitä avoimia työpaikkoja on tai minkälainen taloudellinen tilanne on, mutta että siinä hetkessä, kun tekee niitä valintoja, niin antaa sen oman kiinnostuksen tai kutsumuksen tai omien vahvuuksien ohjata sitä, että mihin hakeutuu ja että siinä on mukana se sattuma, että se mitä tarjottimella milloinkin on, niin liittyy siihen sattumaan, mutta että sä kuitenkin itse valitset toimia ja itse teet niitä asioita, jotka on sulle itselle merkityksellisiä. Ja sitten kun oot siinä tilanteessa seuraavan askeleen ottanut, niin sitten taas tilanne vähän niin kuin toistuu, että odotat seuraavia sattumuksia, jos niitä on tullakseen, ja sitten taas tartut tilaisuuksiin. Et siinä on mahdollista tämmöinen tietynlainen suunnitelmallisuus, mutta myös olennaisena osana semmoinen joustavuus ja heittäytymiskyky, mikä kanssa on ehkä sellainen tärkeä ominaisuus näinä aikoina. Tosi tärkeä pohdinta ja musta on kiva ajatus jotenkin toi, että mitä tarjottimella on ja mitä sieltä voi niin kuin sit valita. Et ei niin, että ihminen olisi tosiaan passiivinen lastu laineilla, vaan että voi jonkun verran siihen vaikuttaa ja sitten tehdä niitä päätöksiä. Niinpä. Että ei myöskään nyt tietysti sä pystyt sieltä buffetista valitsemaan kaiken, mitä sä haluat, että sä et vaikka saa työpaikkaa tai näin, mutta sitten tavallaan aina sekin on niin kuin vaan tilanne, mistä taas tehdään sitten seuraava valinta, että okei, en saanut tätä työtä, mitä sitten? Ja sekin tilanne, kun sä oot valinnut hakea sitä työpaikkaa, vaikka sä et sitä saa, niin sekin on kuitenkin jonkinlainen oppimiskokemus sulle ja suunniteltu sattumus, joka vie sut taas seuraavaan paikkaan. Jotenkin itsekin koen, että oma ura on ollut sarja tämmöisiä suunniteltuja sattumuksia, että sitä on ohjannut tietynlainen kiinnostus asioihin, mutta ei mulla todellakaan ole ollut mitään selkeää suunnitelmaa siitä, että vaikka joskus lukiossa esimerkiksi, että jonain päivänä olen tässä vaikka tutkijan tehtävässä. Että oikeastaan päinvastoin minulla oli aivan erilaiset suunnitelmat. Mutta askel kerralla on aina mennyt vähän sen mukaan, että mikä on mahdollista ja mikä kiinnostaa. Ja sitten kun katsoo taaksepäin, niin kyllä mä oon aika tyytyväinen siihen, että miten kaikki on mennyt, koska siinä on ollut se oma kiinnostus pitkälti ohjaamassa. Ja välillä tulee semmoinen vaikka muutosahdistus vähän niin kuin hiipii mieleen, että vaikka tekoäly, että voi ei, vieköhän se nyt työt tai mitähän tapahtuu, että jos talous romahtaa, niin mitä sitten. Niin sitten kuitenkin jotenkin kun katsoo taaksepäin, niin mä oon ihan tyytyväinen, että mä en ole mennyt minkään tarkan kaavan ja suunnitelman mukaan, että näin tullaan
tällaiseksi tietynlaiseksi psykologiksi vaikka, ja sitten jättänyt vaikka ne omat kiinnostuksen kohteet vähemmälle. Et koska välttämättä sillä työllä, minkä mä olisin tehnyt sen mun ammattini ja urani eteen, niin ei välttämättä olisi jossain kohti yhtään mitään väliä. Niin sitten se harmittaisi jotenkin suunnattomasti sit jälkikäteen katsottuna, että mä heivasin ne mun kiinnostuksen kohteet tai ne itselle merkitykselliset asiat jonkun semmoisen pitäisasian tieltä, jolla pyyhittiin lopulta pöytää. Että silleen niin kun ihmisen oman merkityksellisyydenkin tunteen kannalta on kauhean tärkeää, että sitä urapolkua ohjaa myös joku muu kuin semmoinen tarkka optimoitu suunnitelma. Erittäin hyvin sanottu. Joo, ja ajattelen, että ehkä tuosta poimin jotenkin, mitä kuvasit, että tärkeää, että niissä mahdollisuuksissa, mitä on, niin pyrkii vaikuttamaan ja jotenkin, että sen oman niin kuin valinnan pohjana olisi myös se oma kiinnostus ja semmoinen oma motivaatio, että se ei ole vaan ylhäältä alaspäin jotenkin saneltua. Tulee nyt mieleen, että vaikka vanhemmat toivoo jotain tiettyä ammattia, että sitten vaan ohjautuu sen mukaan, vaan että se on oikeasti sitä, mitä itse haluaa tehdä. Että okei, se ei ole realiteettia, tai se ei ole niinku realiteetti, että jokainen vaikka voisi vaihtaa uraa tai työtä tai mennä jokaisen kiinnostuksen kohteen mukaan, että tänään mua kiinnostaa tämä ja huomenna tuo, että siinä täytyy olla sitä tiettyä suunnitelmallisuutta ja vastuullisuutta, mutta sitten kun niitä kohtia tulee, niin tavallaan tekisi ne valinnat siitä omasta kiinnostuksesta käsin. Just näin. Et ei tarkoita sitä, että nyt kaiken pitää olla just eikä melkein sen oman mielenkiinnon kohteen tai oman kutsumuksen mukaista, mutta että tavallaan niissä valintojen hetkissä, että jossain määrin se olisi mukana. Että ei, niin kuin esimerkiksi jos vaikka on suuri kutsumus tulla taiteilijaksi, niin ei kaikki taiteilijaksi haluavat missään nimessä ehkä voi olla taiteilijoita, ainakaan täyspäiväisesti työtä tehden. Tai ei kaikki lääkäriksi haluavat pääse vaikka lääkikseen. Niin että sitten kuitenkin, vaikka tämä tietynlainen polku ei aukenekaan, niin sitten voi kuitenkin miettiä, että no mikä sitten on se seuraava polku sen sijaan, että jäisi kiinni vaikka siihen, että nyt minun on pakko päästä tätä tiettyä tavoitetta kohti. Mutta onko joku toinen reitti sitten päästä kohti sitä, että se auttaa niitä valintoja tai valintojen ohjaamisessa. Toki joskus on tilanne, että sulla ei vaan täysin ole mitään vaihtoehtoja. Että sä päädyt vaikka johonkin työhön, joka ei sua millään tavalla palvele tai sun kiinnostuksen kohteita, mutta sitten sä voit miettiä muilla elämän osa-alueilla, että miten jotenkin viedä eteenpäin sitä tai vahvistaa sitä merkityksellisyyden kokemusta ylipäätään elämässä, että kyllähän elämässä on paljon muutakin kuin se työ. Ja jotenkin elämänkaarinäkökulmasta tulee mieleen se, että sitä voi kysyä itseltään, että päätykö niihin lapsuuden haaveammatteihin, että kuinka pysyvää se kiinnostus sitten kuitenkaan on siihen tiettyyn niin kuin urapolkuun ihmisellä. Okei, lapsuudessa kaikki muotoutuu ja nuoruudessa kaikki muotoutuu, että se nyt on ehkä huono verrata aikuisuuteen, mutta ehkä se ajatus siitä, että ihminen kasvaa ja kehittyy läpi koko elämän ja ne kiinnostuksen kohteetkin voi vaihdella ja ajattelen, että se on myös kaikkien etu, että ihminen pystyy hyödyntämään omia vahvuuksiaan ja omia resurssejaan siinä työssään ja tavallaan kukoistamaan siinä omassa työssään, että sillä tavalla just näitä työnmuokkauksen keinoja ja urasuunnittelua tarvitaan, että ei vihkiydytä johonkin tiettyyn kaavaan. Niinpä. Ja että hyväksytään se, että se voi muuttua se kiinnostuksen kohde. Että vaikka sulla olisi ollut lapsuuden haaveammattina lääkäri ja sä olisit vaikka päässyt lääkikseen, lukenut lääkäriksi, tehnyt sitä työtä ja sitten yhtäkkiä tapahtuu jotain, että tulee vaikka just joku urashokki. Tai sä huomaat pikkuhiljaa ajan saatossa, että tämä ei olekaan nyt se oma juttu ja päätät vaihtaa alaa ihan muualle. Tai vaikka et vaihtaisi alaa, niin sulla herää se tarve, niin että se on inhimillistä ja ymmärrettävää, että ei ole semmoista. Joillain ihmisillä voi olla koko elämän kestävä kiinnostus johonkin yhteen asiaan, mutta että jos näin ei ole, niin siinä ei ole mitään väärää tai ei ole mitään pielessä sinänsä. Se on ihmisyyttä, se että se vaihtelee. No tekee vielä mieli kysyä, Kiia, sulta, että mitä sä ajattelet näistä urasokeista niin kuin johtamisen kannalta, että miten sä ajattelet, että johtamisessa tai miten johtajan tulisi huomioida tätä ilmiötä? No ainakin semmoisena yksilöllisenä ilmiönä. Et mä näkisin, että on tärkeää, että johtaja on tietoinen, että tämmöisiä tapahtumia on ja niillä on vaikutusta työntekijöihin silleen niin kuin yleisellä tasolla. Ja sitten ehkä vähän semmoista niin kuin vaikka käsitystä siitä, että mitkä asiat voi olla urasokkeja.
että ainakin niin kuin omassa tutkimuksessa vaikka urashokkeja, ne liittyy esimerkiksi useimmiten työnkuvaan ja työn muutoksiin. Että jos vaikka työpaikalla on tehty tämmöisiä, niin johtajan on hyvä olla tietoinen siitä, että tämmöinen saattaa pysäyttää työntekijän pohtimaan syvällisesti sitä omaa uransa. Tai jos tulee vaikka joku työkykyyn liittyvä muutos, vaikka burnout tai vaikka joku loukkaantuminen, niin siitäkin voi seurata tämmöistä. Tai sitten, että tapahtuu joku yhteiskunnallinen muutos, joku lakimuutos vaikka, joka muuttaa jonkun ihmisen työnkuvaa. Tai vaikka pandemia, jos ajatellaan, mitä se teki sote-alalla. Ja vaikutti siihen ja hotellialalla ja vaikka millä muullakin alalla. Että tavallaan tietoisuus siitä, että tämmöinen ilmiö on olemassa ja että sitä saattaa olla tarpeen käsitellä sen työntekijän kanssa. Ja että jotenkin semmoinen puheeksi ottamisen ajatus, että kun on tämmöinen vaikka joku tilanne siellä organisaatiossa, että saattaa olla, että tämä vaikuttaa työntekijöillä näin ja sitten sen osaa ottaa myös puheeksi, jolloin sitten voi olla, että esimerkiksi tämmöiset työn muokkaustarpeet nousee esiin hyvissä ajoin, eikä vasta sitten, kun ollaan jo tosi hankalassa tilanteessa ja vaikka jalka oven välissä jo, tai sitten tosi uupuneita. Juurikin näin, ja ajattelen, että se hyvä johtaminen on tosiaan sitä yksilöllistä johtamista ja tästäkin näkökulmasta, että miten johtajana voisi pitää mielessä niiden eri yksilöiden tilanteita, että mitä tämä muutos mahdollisesti tarkoittaa tälle yksilölle. Et ehkä siitä jotenkin tulee, se on sitten oman jakson paikka niin kuin keskustella tästä enemmän, mutta jotenkin sanon sen, että kyllähän niin kuin työpaikalla on usein nähtävissä jotenkin se kuilu vähän niin kuin johtajien ja työntekijöiden välillä, ja mä ajattelen, että se syntyy tietyllä tavalla siitä, että on sitä ehkä ammattikielellä mentalisaation puutetta tai kyvyttömyyttä asettua toisen asemaan tai ymmärtää sitä toisen mieltä, että jos näin tulkitsin, mitä tuossa sanotit, että se olisi hirveän tärkeää, että johtaja pystyisi ymmärtämään sitä ylipäätään tätä ilmiötä ja sitä yksilöllistä vaikutusta, että mitä se kenellekin tarkoittaa, missä kohtaa. Niinpä, että esimerkiksi joku vaikka muutosneuvottelutilanne, niin se ei ole kahdelle työntekijälle sama asia, että niitä ei voi tavallaan käsitellä samalla muotilla tai jotenkin vaan, että saman ihmisen kanssa käydä täsmälleen samoja keskusteluja tai että samat toimenpiteet auttaisi vaikka edes kahdella ihmisellä, että siitä tietoisena oleminen. Ja sitten se, että ihmiset myös niin kuin tuo niitä esiin eri tavalla, että vaikka olisi joku tiedotustilaisuus, jossa sitten annetaan kommenttimahdollisuus, että nyt kertokaa ne asiat, mitkä mietityttää tai kysykää ne kysymykset, mitä on mielessä ja sitten jatketaan siitä, niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan, niin kaikille se ei ole yhtä luontevaa tuoda niitä siinä tilanteessa esille. Että olisi tärkeää jotenkin korostaa sitä, että tämmöiset ilmiöt, jos niitä kokee tai tämmöisiä ajatuksia herää vaikka omaan uraan liittyen, että ne on asioita, joita voi nostaa esiin tilanteessa, jossa työntekijä sen kokee luontevaksi. Toki voi ottaa puheeksi itsekin työntekijän kanssa, mutta niin kuin jotenkin ylipäätään tehdä semmoista ilmapiiriä, että missä semmoisista asioista keskustelu on sallittua ja mahdollista. Joo, ja tullaan varmaan siihen psykologisen turvallisuuden tilaan, että onko turvallista nostaa näitä esiin. Ja ajattelisin, että tässä jotenkin uravalmennus, urasokki-teemassa näissä tilanteissa, missä vaikka johtaja huomaisi tai työntekijä toisi esiin, että nyt on tämmöistä pohdintaa uralle, niin sehän olisi ideaali tilanne, että työnantajalla olisi tarjota vaikka uravalmennusta siihen, että tai työnohjausta, että hei mietitääs. Tai sitten mä ajattelin, että myös työterveysneuvottelu on yksi semmoinen väylä, keino, missä usein keskustellaan siitä, että työkykyperusteisesti, että tämän ihmisen työkyky nyt on tällä tolalla, että miten sitä työtä voidaan muokata, mutta että keinoja niin kuin on, että siihen vaan tartuttaisiin, koska sehän on kaikkien etu, että ihminen löytää semmoisen työn, mikä tuntuu hänestä sopivalta ja siihen hänen työkykynsä riittäisi. Hän voisi siinä mahdollisesti jopa kukoistaa, että näillä esimerkiksi uravalmennuksella niin on mahdollista päästä siihen suuntaan. Kyllä. Ja sitten toisaalta, jos ihminen kokee, että tämmöisiä asioita tai tilanteita ei vaikka oteta puheeksi tai että ne sivuutetaan, niin silloin ihminen saattaa kokea, että häneen ei ole sitoutuneita, hänestä ei piitata, oli se syy mikä hyvänsä. Ja sitten hänelle saattaa tulla, että miksi hänkään nyt piittaisi tästä työnantajastaan tai työstään, että motivaatio voi laskea. Ja työssä suoriutuminenkin, tai ainakin työhön sitoutuminen heikkenee. Silleen se ei ole työnantajankaan etu missään nimessä, että tämmöiset tilanteet lakaistaan maton alle.
Ja sillä on oikeasti tosi paljon merkitystä, miten näitä asioita sanallistetaan siellä työyhteisössä. Että jos miettii tämän urasokin kannalta, niin mä jotenkin ajattelen käytännön näkökulmasta, että jos mietitään nyt vaikka esimerkiksi sitä muutostilannetta, että miten se käydään läpi siellä työpaikalla, tai miten esihenkilöt sanottavat sitä asiaa, tai miten ylinjohto sanottaa sitä asiaa. Että se on varmaan aika merkityksellistä, että tuleeko sen urasokin seuraukset olemaan negatiivisia vai positiivisia. Että lähteekö siitä, niin kuin, tämä on siis ihan mutua, mutta siis, että lähteekö siitä tavallaan semmoinen negatiivinen vai positiivinen kierrepallo. Tietenkin olisi naivia sanoa, että joo, että irtisanotut ihmiset, niin nyt vaan ajattelette positiivisesti ja esihenkilö pystyy tämän taputtelemaan hyväksi, mutta erityisesti niille jäljelle jääville työntekijöille ajattelisin, että tämä näkökulma on aika merkityksellinen, että miten me opitaan tästä muutoksesta, miten meidän työ muuttuu, miten luodaan sitä turvan ja varmuuden tunnetta, mitä siinä muutoksessa tarvitaan. Niinpä, just olet varmasti asian ytimessä. Ja sitten itsellä tulee myös mutulla, mutta kuitenkin niin mieleen, että jos ihmisen jotenkin se tunnekokemus sivuutetaan, vaikka olisi kuinka hyvät järkiperustelut ja kuinka vakuuttavat talousluvut, että näin vaan täytyy toimia ja tämmöiset suositukset, että näitä tehdään nyt syystä X. Mutta että ihmisen se jotenkin hätä tai heidän ylipäätään ne kielteiset tunteet, mitä siitä saattaa herätä siinä tilanteessa, että jos niitä ei kohdata tai oteta vastaan, tai ihminen kokee, että niitä ei oteta vastaan, niin mikään järkiperustelu todennäköisesti ei muuta sitä tyytymättömyyttä miksikään, tai ainakin se on tosi vaikeaa. Et sen takia jotenkin monesti ehkä meidän kulttuurissakin on semmoinen mentaliteetti, että tunteet ei ole nyt niin justiinsa, että eihän niitä tarvitse huomioida ja että jotenkin ne on toissijaisia vaikka sen järjen ja niiden talouslukujen ja muiden tämmöisten rinnalla, että voi olla ihan totta, että asialle on järkiperusteet ja ne on tietysti tärkeää tuoda esille, mutta että se ensisijainen tapa tämmöisissä tilanteissa olisi se tunnepuolen kohtaaminen. Että sitten kun se on kunnossa, niin musta tuntuu, että ne järkiperusteetkin sitten, oli ne mitä hyvänsä, niin ne saattaa olla helpompi hyväksyä sen ihmisen. Kyllä, ja muistan tämmöistä kuulleeni, en muista lähdettä, mutta että vaikka strategiatyössä, että strategia onnistuu todennäköisemmin, kun käsitellään myös niitä tunteita. Ja mä ajattelen, että se on hirveän ymmärrettävää, koska me olemme ihmisiä, tunteellisia olentoja, halusimme sitä tai emme. Ja me koko ajan niin kuin tartutetaan toisiin tunteita ja saadaan niitä tunnetartuntoja. Että on siitä hirveän iloinen, että tästäkin ilmiöstä puhutaan koko ajan enemmän ja enemmän. Mutta juuri näin, että eihän ihminen pysty ottamaan perusteluita, tai harva pystyy varmaan ottaa perusteluita vastaan, järkiperusteluita, jos on tosi voimakas tunne päällä. Niinpä. Ja sitten se voi olla myös ylipäätään se toimintakyky laskea siinä, kun sulla on tosi voimakas tunne, sun tiedonkäsittelykyky kapeutuu ja sun jotenkin niin kuin ratkaisumahdollisuuksien näkeminen heikkenee. Siksi on tärkeää, että on jonkinlainen tapa käsitellä sitä tunnetta. Oli se sitten niin kuin esihenkilön kanssa tai työterveyden kanssa tai kenen kanssa hyvänsä, mutta että sä tavallaan löydät sen keinon sen tunteen kanssa, niin on kauhean tärkeää siihen, että jotenkin se tilanne lähtee siitä ratkeamaan ja se urasokki jotenkin johtaa semmoiseen toimintaan, joka voi sitten jonain päivänä näyttäytyä, että olipa hyvää lopulta, että näin kävi. Kyllä. No tässä on tänään monista eri näkökulmista pohdittu urasokkeja ja suunniteltuja sattumuksia ja erilaisia teorioita. Miten säkin ja vetäisit yhteen tätä meidän tämän päivän keskustelua? No, mä haluaisin vetää sen yhteen ehkä sanomalla, että ei huolta, jos ei ole tarkkaa suunnitelmaa omalle uralle tai tarkkaa suuntaa omalle uralle tai on tullut joku tosi yllättävä käänne, että kaikki on mennyt vaikka uusiksi. Että kun seuraa omia arvoja ja omia kiinnostuksen kohteita mahdollisuuksien mukaan, niin silloin todennäköisesti pääsee taas sen seuraavan askeleen eteenpäin. Että semmoinen tietynlainen toivon ja lohdun ajatus mun mielestä tässä teemassa on, että voi olla, että on tullut joku ikävä urakäänne, mutta voi olla, että sitten tulevaisuudessa kaikki kääntyykin hyväksi, eikä ole niin justiinsa, että onko tarkkoja suunnitelmia vai ei. Et elämän varaan joskus kannattaa uskaltaa myös heittäytyä. Hyvin sanottu ja olen hyvin samoilla linjoilla, että jotenkin se joustavuus ja resilienssi edellä ja ehkä jotenkin yksilötasolla se, että
että antaa itselle aikaa siinä, että sitä ei tarvitse tietää nyt siinä hetkessä, onko tämä hyvä vai huono asia, vaan että aika sen sitten näyttää, että mitä tämä muutos nyt sille työuralle tuo. Ja ehkä jotenkin johtajan näkökulmasta ajattelen, että tietoisuus näistäkin ilmiöistä on hyvä alku ja vielä parempi jatko sille on se, että se jotenkin jalkautuu sinne keskusteluihin, että uskaltaa ottaa puheeksi ja vaikka rohkeasti ehdottaakin sitä, että hei, miten olisi tämmöinen uravalmennus, jos huomaa, että työntekijä tai johdettava voisi siitä hyötyä. Että se on alihyödynnetty resurssi, väittäisin. Ehdottomasti hyvä ehdotus. Mutta kiitos Jenni tästä keskustelusta. Kiitos Kiia ja kiitos sinulle kuulija, kun kuuntelit tämän jakson.